Rentoutusharjoitus. Aloitetaan hengittämällä muutaman kerran syvään. Ja harjoituksen aikana, jos ajatuksesi lähtevät karkailemaan, ohjaa ne aina lempeästi takaisin keskittyen hengittämiseen. Rentoutuksen jälkeen olet energinen ja tunnet hyvää oloa koko kehossasi. Hengitä ja laske mielessäsi. Hengitä sisään 4 laskien. Pidä hengitystä 4 laskien. Ja puhalla hengitys ulos 4 laskien mielessäsi. Hengittele hetken aikaa näin. Ja ulos puhaltaessasi puhalla ulos kaikki ne ajatukset ja asiat, joita et tässä hetkessä tarvitse. Lähde rentouttamaan kehoa varpaista. Tunne, kuinka rentoutus tulee kuin aalto, tuoden mukanaan rentoa ja hyvää oloa. Aalto toisensa perään, rentouttaen varpaat, jalkaterä, pohkeet. Tunne, kuinka pohkeet rentoutuvat. Hengitä niin kuin hengität. Reidet rentoutuvat. Tunne, kuinka rento ja hyvä olo leviää kehosi. Keskivartalo. Tunne, kuinka aalto toisensa perään tuo hyvä oloa. Sormenpäistä aina olkapäihin saakka. Koko keho rentoutuu. Aalto toisensa perään rentouttaa koko kehon varpaista keskivartaloon. Sormenpäistä olkapäiden yli jatkaen matkaansa pään yli. Nauti tästä rennosta ja hyvästä olosta. Tunne, kuinka koko keho on rentoutunut ja anna ajatusten vain olla. Hengittelet niin kuin hengittelet. Aallot pikkuhiljaa lievenevät, mutta rento ja hyvä olo jää kehosi. Se säilyy siellä aina ja voit käyttää sitä aina, kun siltä tuntuu. Nautit rennosta ja hyvästä olosta. Mielikuvissasi voit siirtyä johonkin rentoon ja mukavaan muistoon. Nautit muistosta ja sen mukana tuomasta tunteesta. Minkä asian tai tunteen haluat tästä mukavasta muistosta jättää kehoosi? Lämpö, onnellisuus, onnistuminen, läheisyys. Jätä tunne tai muisto kehoosi. Vie se ajatuksissasi muistiin rintakehällesi. Ja samalla tavalla kuin rentous ja hyvä olo, seuraa se muisto ja tunne mukanasi mitä teetkin ja missä tahansa oletkin. Ja voit käyttää sitä koska tahansa. Tunne, kuinka kaikki vahvistavat tunteet ovat kehossasi ja nauti tunteesta. Ja kun heräät tästä rentoutusharjoituksesta, olet energinen ja tunnet hyvää oloa koko kehossasi.